Meidän työpaja käsitteli rikoksia sosiaalisessa mediassa. Ensimmäisenä kysymyksenä pohdittiin, minkälaisia sosiaalisessa mediassa tapahtuneita rikoksia sovitellaan. Ja saatiin listaan yksityisyyden loukkaavan tiedon levittäminen, nettikiusaaminen, laiton uhkaus. Sitten, jaha, siinä on lyhenteitä paljon. Osaatko Jaana sihteerinä avata tämän? Viestintärauhan rikkominen, vainoaminen, kunnianloukkaukset, petokset, identiteetti, varkaudet, perättömän tiedon levittämiset, loukkaavat meemit, viharikokset, nettivarkaudet ja sitten näitä alastonkuvien levittämisiä ja sitten oli vielä hetkinen. Osaatko Jaana auttaa jälleen fläppitaulu tässä? Valokuvan levittämiset. Ja ryhmässä todettiin myös, että olisi älyttömän hyvä, että koulutusta ja ohjausta näistä jaettaisiin laajemmin. Siirrytään kysymykseen numero 2. Seuraavaksi pohdittiin, että minkälaisia vaikutuksia sosiaalisessa mediassa tapahtuneista rikoksesta voi olla asianomistajalle. Ja näitä todettiin, että ennen kaikkea niin kuin häpeä ja pelko oli sellaisia asioita, jotka nousi erityisesti esiin. Ja samoin myöskin näiden rikosten niin kuin aikajänne, eli kun ne ei häviä sieltä netistä. Eli meillä oli alustajana tässä ryhmässä Outi Leppäjoki tuolta Lounais-Suomen sovittelupoliisista. Mä oon puhunut niin paljon siellä ryhmässä poliisilaitokselta, niin hän puhui juuri siitä paljon, että kun ne eivät häviä sieltä netistä. Eli tämähän voi olla uhrille tietysti hyvinkin pitkäaikainen häpeää ja pelkoa tuottava asia. Ja vaikutukset ovat taloudellisia, psyykkisiä, sosiaalisia ja terveydellisiä. Kysymykseen numero 3. Ja sitten pohdittiin vielä sitä, että miten sosiaalisessa mediassa tapahtuneen rikoksen sovittelu voi vaikuttaa osapuoliin. Ja oikeastaan niin kuin semmoisena yhteenvetona todettiin, että ihan samoin kuin mihin tahansa muuhunkin rikokseen liittyvä sovittelu, niin vaikuttaa osapuoliin. Nuorten kohdalla puhuttiin siitä, että ennen kaikkea tämä tietoisuuden lisääminen, että nuori ehkä hiffaa vasta siinä vaiheessa, että nämä on oikeasti rikoksia ja näillä on vaikutuksia ennen kaikkea siihen toiseen osapuoleen. Ja sovittelussa mahdollisuus nimenomaan tehdä se toinen osapuoli näkyväksi. Eli siellä netin toisella puolella on ihminen, joka vastaanottaa niitä viestejä. Ja sitten sellainen ajatus tuli myös esiin, että sovittelu ehkä mahdollisesti toimii näissä nettirikoksissa paremmin tekijän kohdalla. Ja tätä perusteltiin sillä, että uhrille välttämättä se häpeän käsittely ei missään nimessä niin kuin riitä, mitä se rikos on aiheuttanut hänelle tai näiden muiden vaikutusten käsittelyyn ei ole mahdollista siinä sovittelussa niin laajasti. Eli korostettiin sitä, että uhrille tuen tarjoaminen erilaisten palveluiden kautta niin on näissä rikoksissa ehdottoman tärkeää. Näin kakkosryhmä. Kiitoksia Sanni ja työryhmä.